Kiitos ja oikein hyvää huomenta puolestani. Tervetuloa tähän RAI-seminaariin. Ajattelin tässä avauspuheenvuorossani muutamalla sanalla käydä läpi sote- ja maakuntauudistusta, yllätys, yllätys ja siihen liittyvää tietoon, tiedon rooliin ja minkälaisia askeleita THL on tässä nyt ottamassa tietopohjan vahvistamiseksi nimenomaan sote- ja maakuntauudistuksen edetessä. Ehkä yleinen havainto, mikä nyt eduskunnassakin käsittelyssä olevilla lakiehdotuksissa on, niin tiedon merkitys tulee kasvamaan. Se tulee kasvamaan tosi monella tapaa. Ja ehkä ensimmäistä kertaa suomalaisessa sosiaali- ja terveyspalvelujärjestelmässä niin tavoitellaan oikeasti sitä, että eri tasoilla järjestelmää ja palveluja johdetaan tiedolla. Jos lähdetään ihan sieltä valtakunnan tason johtamisen tarpeesta, niin lakiluonnoksiin on kirjattu varsin kovia tietoon pohjautuvia ohjausmekanismeja maakuntien arviointiin, rahoituksen riittävyyteen sekä niiden sosiaali- ja terveyspoliittisten strategisten päämäärien toteutumiseen. Ja se on sillä tavalla kovia mittareita, että niiden kautta tullaan vuosittain tarkastelemaan, että miten paljon rahaa kuluu. Ja mikäli rahat eivät riitä, niin johtuuko maakuntakohtaisesti tämä siitä, että palvelujen tarpeeseen ja väestön terveyden ja hyvinvoinnin tilaan suhteessa allokoidut rahamäärät ovat liian alhaiset, vai johtuuko se siitä, että maakunta ei suoriudu tehtävästään niin tehokkaasti ja vaikuttavasti kuin muut. Tämä on erittäin iso muutos, suora kytkös siihen rahoitukseen ja maakuntien toiminnan arviointiin. Tähän liittyen Terveyden ja hyvinvoinnin laitokselle on luonnosteltu varsin merkittävää tehtävää, eli tämmöistä arviointikokonaisuutta, jossa vuosittain THL tulee laatia maakuntakohtainen arvio näistä suoriutumisesta pohjautuen erilaisiin datalähteisiin sekä tietysti niihin raportteihin, joita maakunnat sitten tulee tekemään omasta toiminnastaan ja myös niihin raportteihin, joita lupa- ja valvontaviranomaiset tulevat tekemään sosiaali- ja terveydenhuollon toteutumisesta. Sen lisäksi tulee hirvittävän voimakas toinen mekanismi, joka tietysti on vielä yksityiskohdiltaan selkiytymätön. Se liittyy siihen asiakkaan vapauteen valita. Eli ihmisille tulee nykyistä ehkä suuremmat mahdollisuudet valita, minkälaisesta palvelujen tuottajalta tai minkälaista palvelupisteestä niitä omia palveluja hakee. Ja siihenkin liittyy sitten tiedon tarvetta. Ja tietysti se on toisen luonteista sitten kuin tämmöinen niin kuin hallinnollinen tai ammattilaisten käyttämä tieto. Mutta asiakkaat tulevat varmasti käyttämään tätä valinnanvapauttaan enemmän tai vähemmän onnistuneesti. Ja se on nyt semmoinen kohta, joka tulee vaikuttaa aika merkittävästi tähän meidän palvelujärjestelmän kehittymiseen. No sitten on kolmas asia, jossa tiedon merkitys on aivan uudella tavalla mukana, ja se liittyy tähän maakuntien järjestämisrooliin, eli aidosti näyttää syntyvän järjestäjä, joka ei sinällään ole niin kuin sitä palvelutuotannosta vastaava taho, vaan tehtävä on katsoa, että väestön tarpeet palveluille, niiden saatavuus, laatu ja muut tekijät ovat kohdallaan maakunnassa, ja sitten erilaiset maakunnassa toimivat palveluntuottajat sitten vastaa sitä palveluntuotannosta. Ja tämän järjestäjän roolissa onnistuminen tulee edellyttämään tosi vankkaa tietopohjaa ja
menettelyjä, joilla oikeasti sitä tietoa sitten hyödynnetään järjestämisen päätöksenteossa. Näiden lisäksi tietysti ei missään, millään tavalla poistu siinä palvelutuotannossa ja sen johtamisessa tarvittavat tietotarpeet. Ne varmasti edelleenkin, edellisestäänkin korostuu, mutta tietysti te vanhustenhuollon ammattilaisina olette sitä jo tehneet pitkän aikaa, siihen on hyvät perinteet, mutta se varmasti edelleenkin tulee vahvistumaan. No jotta näihin tuleviin tiedon roolin kasvuun ja merkitykseen, niin voitaisiin varautua, niin THL on nyt käynnistetty tämmöinen tietopohjan vahvistamishanke, jonka kick-offi oli tuossa 2 viikkoa sitten. Ja siinä meidän keskeinen tavoite on, että pystytään varmistamaan, että valtakunnallisesti on saatavissa semmoinen datapohja, että nämä uudet ja välttämättömät tehtävät, jotka itse asiassa alkaa pyöriä jo niinkin äkkiä kuin 18 keväällä liittyen tulevien strategisten tavoitteiden asettamiseen, että tämmöinen tietopohja olisi saatavilla. Tietysti varsinaisesti maakuntien toimintaa aletaan seurata ja arvioida sitten, kun ne ovat käynnissä vuoden 2019 alusta lukien. Mutta jotta tämä tieto olisi saatavilla, niin tietopohjaa lähdetään systemaattisesti vahvistamaan. Ja tähän liittyen minun on käynnistynyt tämmöinen kohtuullisen iso hanke, joka tulevan 2 vuoden aikana ennen kaikkea pyrkii takaamaan, että se valtakunnallinen tietotuotanto, jota me tehdään yhdessä muiden viranomaisten ja toimijoiden kanssa, niin pystyy vastaamaan niihin tarpeisiin, joita uusi sote aiheuttaa. Mä nostan nyt kolme tämmöistä kokonaisuutta hyvin lyhyesti, mitä me siinä hankkeessa ratkaistaan. Hyvin paljon siis käytännön kysymyksiä liittyy. Esimerkiksi nykyisen tietotuotannon kääntäminen vastaamaan uusia organisaatioja ja palvelurakenteita. Kaikki organisaatiot ovat muutoksessa, syntyy liikelaitoksia maakuntiin, syntyy jollain aikataululla palveluja tuottavia yhtiöitä, jotka ovat joko yksityisessä tai julkisessa omistuksessa. Mutta kaikki nämä rakennemuutokset täytyy pystyä tietokokonaisuuteen toteuttamaan. Ja tämä on yksi merkittävä iso tehtävä. Ei sinällään luo mitään uutta, mutta pyrkii varmistamaan, että se olemassa oleva tietotuotanto pystyy tämän murroksen yli niin kuin siirtymään. Sitten on selkeitä valtakunnallisia tietoaukkoja, joista ei ole olemassa systemaattisesti valtakunnallista tietotuotantoa. Näitä on ennen kaikkea yksityisten palveluntuottajien tuottamissa palveluista, ennen kaikkea avopalveluissa, että tietysti yksityisistä sairaalapalveluista saadaan hoitoilmoitustietoja. Ja sen lisäksi sosiaalihuollon avopalvelut on käytännössä kokonaan tämmöisen valtakunnallisen rekisteripohjaisen tiedonkeruun ulkopuolella. Siihen ei ole ollut lainsäädännöllistä pohjaa, ei ollut sallittua kerätä, mutta tämmöiset lakimuutokset on vireillä, jotka tämän mahdollistaisi. Me uskomme, että ne tulee voimaan ja etupainotteisesti lähdetään näitä tietoaukkoja täyttämään. Sen lisäksi palvelujen kustannuksiin ja laatuun liittyviä kysymyksiä on varsin hajanaisesti saatavilla. Niiden eteenpäin viemistä tietysti pohjustaan tässä, mutta ehkä meidän ensimmäisen 2 vuoden hankkeen aikana niin nämä eivät kuitenkaan tule ehkä ihan täysin ensimmäisesti ratkaistavia asioita, mutta että kuitenkin sitäkin puolta on vahvistettava. Sitten tähän kansalliseen ohjaukseen liittyy mittaristo- ja indikaattorityötä, eli kuinka seurataan sitten palvelujen ja palvelujärjestelmän toimivuutta. Ja osana sote-valmistelukoneistoa on käynnissä tämmöinen kustannus- ja vaikuttavuustietotyöryhmä, joka on tehnyt viime vuoden aikana varsin mittavaa kartoitusta erilaisista mittareista ja indikaattoreista. Ja nyt tämän vuoden aikana tulee sieltä karsimaan ja valitsemaan, että mitkä ovat ensivaiheen mittaristot, joita tullaan tähän valtakunnallisessa ohjauksessa ja seurannassa sekä maakuntakohtaisessa tietotuotannossa mittareina ottamaan valtakunnalliseen tuotantoon. Ja meidän hankkeessa vahvasti tuetaan tämän työryhmän työtä ja sen implementointia, tuotetaan dataa ja tehdään myös testauksia nykydatoilla.
se, että kuinka nämä mittarit sitten tulevat tuotantoon, niin se riippuu tämän työryhmän etenemisestä, mutta THL nyt varautuu, että aika paljon niistä mittareista tullaan sitten laskemaan, tuottamaan meidän keräämän tai koostaman datan pohjalta. Tässä on hirveästi tekemistä, ja tämä saattaa tuntua niin kuin aikataulultaan mahdottomalta tai ahdistavalta tehtävältä. Mä oon kuitenkin patologinen optimisti, ja sitä kautta on ajatellut, että tässä on myös mahdollisuus ja välttämättömyys niin kuin tehdä ja ajatella asioita toisin. Ja mä oon niin 2-3 asiaa tunnistanut, mitä periaatteina yritämme merkittävästi vahvistaa, jotta tämmöisessä haastavissa aikataulussa voisi onnistua. Ensimmäinen on kutsu yhteistyöhön. Tämä ei tule ole missään nimessä sellainen harjoitus, joka kenenkään yksin tai vain kapeasti omasta näkökulmastaan oman organisaationsa tai oman substanssialueensa keskittymällä, niin voitaisiin selvitä. Toinen on radikaali avoimuus, eli valmisteluun ja tekemiseen liittyvää materiaalia ja asiakirjoja pyritään ja jaetaan avoimesti. Meillä on tämmöinen yhteistyötilat.fi-palvelu, jossa tämän tietopohjahankkeen kaikki materiaali tulee olemaan avoimesti kenen tahansa nähtävissä, ja sitä kautta voi kontribuoida, tuoda sinne lisää ja osallistua tähän työhön. Sitten mä oon myös kannustan edelleenkin miettimään, niin kuin, että missä kohtaa hyväksikin koettu tapa tehdä töitä niin on välttämätöntä ajatella jollain tavalla toisella lailla muissakin kohtaa. Eli onko meillä nyt niin kuin mahdollisuus myös voimaantua tekemään asioita uudella tavalla. Ja itse ainakin kannustan siihen pohdintaan. Se ei tietysti saa johtaa häröilyyn ja fokuksen kadottamiseen, mutta koska on aikataulut tiukkoja, niin on myös mahdollisuus ja ehkä vähän velvollisuuskin haastaa omia tai organisaationsa toimintatapoja, että voisiko me tässä itse asiassa toimia jotenkin toisella tavalla verrattuna aikaisempaan. Mutta että yhteistyöllä, avoimuudella ja avaralla ajattelulla nimenomaan omiin toimintatapoihin, niin mä uskon, että tästä hyvä tulee. Ja toisaalta me nähdään, että on hienoa olla mukana tekemässä historiallista yhteiskunnallista muutosta, että kun katsella sivusta ja räksyttää, että ei tästä mitään tule. Näillä avaussanoilla niin toivotan teille oikein antoisaa seminaaria ja vuorovaikutteista keskustelkaa, tuokaa kontribuutiota, haastakaa puhujia, esittäkää rakentavaa palautetta ja tuokaa näkyväksi, mitä voitte ja haluatte ja aiotte tehdä, jotta näiden isojen muutosten keskellä saadaan asioita vilkkaasti eteenpäin. Kiitoksia. Kiitoksia näistä sanoista ja selkeä yhteistyökutsu ilmeisesti myöskin, että tässä kaikkia teitäkin tarvitaan.